Tulla tälle laiska etsimään Fortnite-kanavalle. Mä vaihdan kyllä tän nimen, koska en mä nyt tiedä, mä en nyt tehnyt pitkä aikaa Fortniteia, mut tänään mä opetan teille Vipi. Tossa on niinku Vipi. Tää Intolla. Katso, että tää dekki on hyvä, ettei se oo mitenkään hajalla. Tän ei haittaa, jos on ihan vähän. Ja sit kannattaa opetella myös silleen pyörittää aika lujaa silleen. Täällä Indolla. Ja sit niin. Siinä on se perus. Ja sit opetella niinku. Tämä on vaikea selittää tässä niinku. Mut itse osaa sen niinku, se on yksi perustempuista. Niin sit tää. Vaikea selittää. Kameramies selittelee tuolla, että vedätkö hetki? Okei. Ei sit kun on opetellut pyörittämään, niin se voi mennä tuppua ja... Oho, meni vähän yli. Taas vähän yli. Taas vähän yli. Lämdi. Niin. Niin. Joo, kyllä. No siinä oli se ainakin eka osa. Tulee jotain muitakin teppuvideoita.